Tervetuloa mukaan. Tänään me puhutaan suomen kielestä Joo, ja siitä, miten sä voit aloittaa sen opiskelun. Keskitytään nyt niihin ihan kaikkein helpoimpiin lauseisiin. juuri niin. Sellaisiin tärkeisiin, joita tarvitsee, melkein joka päivä. Kyllä. Nämä auttaa sua arjessa. Eli tää on just sulle, jos sä oot ihan alussa sen suomen kanssa. Aivan. Kun aloittaa uutta kieltä, niin on tosi tärkeää aloittaa just niistä perusasioista. Ihan yksinkertaisista. Joo, Sitä saa sitten sitä varmuutta siihen puhumiseen. Kun osaa edes vähän, niin uskaltaa yrittää enemmän. just näin. Ja käydään nyt läpi pari vinkkiä ensin, miten oppiminen helpottuu, ja sitten niitä esimerkkejä, niitä lauseita. Kuulostaa hyvältä. Joo. Eli yksi tosi tärkeä juttu on toisto. Kannattaa kuunnella ja katsoa vaikka opetusvideoita tai muuta materiaalia monta kertaa. Kyllä. Ja sit yrittää toistaa perässä. Sanoa ne samat lauseet ääneen. Joo, se on hyvä. Ja hei, ei haittaa yhtään, jos et heti ymmärrä kaikkea. Ei todellakaan. Se on ihan normaalia alussa. Niinpä. Ja muista olla kärsivällinen itsesi kanssa, eikö niin? Joo, todellakin. Kielen oppiminen, se vaan vie aikaa. Ei voi mitään. Niin se tekee. Mutta säännöllinen kuuntelu, se auttaa. Pikkuhiljaa ne sanat ja lauseet alkaa jäädä mieleen. Tunnistat niitä. Kyllä. Tärkeintä on kuulla sitä kieltä. Mahdollisimman paljon. Juuri näin. Noniin. Mennäänkö niihin käytännön esimerkkeihin, niihin lauseisiin? Joo, mennään vaan. Okei. Katsotaan niitä kaikkein ensimmäisiä askelia keskustelussa. Nimenomaan. Miten esittäydytään? Ja tutustutaan toiseen ihmiseen. Ihan muutamalla peruslauseella. Kyllä. Tavoitteena on siis, että sä opit luomaan sen ihan ensimmäisen kontaktin. Juuri niin. Ja pidetään tämä tosi selkeänä. Ja käytännöllisenä? Aivan. Nämä perusfraasit on vähän niin kuin avaimia, niillä pääsee ovesta sisään. Hyvä vertaus. Ne on ne rakennuspalikat. Okei, aloitetaan ihan alusta. Siis tervehtiminen ja nimen kertominen. Kuuntele tarkkaan, me näytetään tää hitasti. Joo. Voit vaikka toistaa mielessäsi. Hei, Moi! minun nimeni on Alex. Minun nimeni on Kai. Hauska tutustua. Kiitos samoin. Noniin, huomasitko? Eli hei tai noi, ne on siis tervehdys. Joo, helppoja. Sitten minun nimeni on ja oma nimi perään. Aivan. Ja toi hauska tutustua on sellainen kiva, kohtelias tapa sanoa. Ja siihen vastaus kiitos samoin. Tosi yleinen. Näillä pääsee jo hyvään alkuun. Kyllä vain. No, kun nimet on selvillä, niin usein halutaan tietää vähän enemmän. Esimerkiksi, mistä toinen on kotoisin. Joo, se on tosi yleinen kysymys. On. Ja se menee näin. Kuuntelepa taas. Mistä sinä olet kotoisin? Olen kotoisin Suomesta, entä sinä? Minä olen kotoisin Saksasta. Eli se kysymys on, mistä sinä olet kotoisin? Ihan suora. Joo, ja vastaus alkaa usein olen kotoisin ja sitten se maa tai kaupunki. Juuri näin. Ja huomasitko sen lopun? Entä sinä? Joo. Tosi kätevä. Sillä saa käännettyä sen kysymyksen takaisin. Niinpä, pitää keskustelu liikkeelle. Hyvä. Mitäs sitten? Ehkä työ tai opiskelu? Joo, sekin on sellainen perusjuttu, mitä usein kysytään. Se käy näin. Mitä sinä teet? Minä olen opiskelija. Entä sinä? Minä olen myyjä. Selvä. Eli mitä sinä teet? Kysytään siis ammattia tai pääasiallista tekemistä. Ja vastaus voi olla opiskelija, myyjä, insinööri, mitä vaan. Tai vaikka eläkeläinen? Niin, tai työtön. Ja sitten toi selvä, se on vaan sellainen kuittaus. Joo. Okei, ymmärretty. Just niin. Sitten yksi tilanne, mitä tulee joskus eteen. Nimi unohtuu. Oi kyllä. Heti kun sen kuulee. Joo, se on ihan normaalia, ei haittaa mitään.
Sen voi kysyä uudelleen. Kohteliasti tietenkin. Miten se menee? Näin. Anteeksi, mikä sinun nimesi oli? Minun nimeni on Kai. Kiitos. Tärkein sana siinä on se anteeksi. Se pehmentää sen kysymyksen. Aivan. Eli anteeksi, mikä sinun nimesi oli? Juuri niin. Ja kiitos perään on aina kiva. Totta kai. No, sitten kun on juteltu hetki, niin miten päätetään se keskustelu? Lyhyt tapaaminen siis. Joo, siihenkin on hyvät, kivat tavat. Kuunnellaanpa nekin. Oli kiva tavata. Kiitos samoin. Nähdään. Nähdään. Eli oli kiva tavata ja vastaus kiitos samoin. Ne on sellaisia positiivisia lopetuksia. Joo, jättää hyvän mielen. Niin tekee. Ja nähdään on tosi yleinen. Vähän niin kuin heippa tai näkemiin. Selvä. Eli siinä oli nyt aika monta hyvää peruslausetta. Kyllä, siinä oli ne ihan keskeisimmät palat. Yksinkertaisia, mutta tosi tärkeitä. Niillä pärjää jo pitkälle ensitapaamisessa. Juuri näin. Ne osoittaa kiinnostusta ja tavallaan avaa sen keskusteluyhteyden. Mietipä tätä. Pystyisitkö sä jo nyt näillä opeilla käymään sellaisen ihan pienen keskustelun alusta loppuun? Hyvä ajatus. Kokeile vaikka mielessäsi yhdistellä näitä lauseita. Hei, minun nimeni on. Mistä sinä olet kotoisin? Juuri niin. Se voi olla tosi hyvä harjoitus. Kokeile ihmeessä. Mutta meidän aikamme taitaa olla tältä erää tässä. Niin se taitaa olla. Toivottavasti näistä oli apua. Kiitos seurasta ja nähdään taas ensi kerralla. Nähdään.